Heippa! Tervetuloa Jyväskylän Sirkuskoulun ja Parkour Akatemian uusiin harjoitustiloihin Seppälään. Me ollaan rakennettu tänne tämmönen tannersali. Meillä on perheelle tarkoitettu sali, sitten meillä on sirkussali ja sitten ihka uusi parkour-sali. Meillä voi harrastaa lapset, kouluikäiset, perheet ja aikuiset. Kaikille löytyy jotain. Jos haluaa kokeilla, että minkälaista voisi olla harrastaa meillä, niin mene nettiin ja tilaa itsellesi 2 viikon kokeilu. www.parkourakatemia.fi/kokeilu.